Mennään vähän eteenpäin ja puhutaan sitten, että rahan käytöstä. Minkälaisia rahan käyttäjiä te olette? Ja nyt vähän vaikeutetaan sitä, että ei saa kertoa itsestään, vaan kuvailette toista. Niin aloitetaan nyt Topista, niin kuvaile Villeä vähän, minkälainen rahan käyttäjä se on? Hirviönä en tiedä, mihin Ville käyttää rahaa. En tiedä, haluanko tietääkään, mutta vielä kotona asun, niin ei ainakaan ole mitään vuokria tai asuntolainaa pian maksaa. Että varmaan voisi kuvitella, että aika hyviä säästöä Villellä. Ville rahaa, mutta varmaan perus ruokaostokset ja vapaa-ajan viihteet ja semmoista vaatteet ja perusjutut. Totta kai lahjat tyttöystävälle. Ne on tärkeä. Siinä on ehkä semmoinen, mihin Villellä voisi mennä. Kyllä, kyllä. Entäs Ville, mitä sanoisit Topista? No joo, Topilla menee ainakin asuntolainaan vähän sen rahaa. Ja sitten muuten niin tykkääkään ulkona syömässä, sen tiiä, että siihen menee jonkun verran varmaan. Ja myös sama, että tyttöystävälle pitää jonkun verran ostaa tavaraa ja lahjoja. Niin kyllä mä sanon siihen, sitten perusvaatteet ja ruuat, niin siinä kai Topilla menee eniten ne rahat. No niin, kyllä, kyllä. We'll be right back.